Jos vielä kaipaa, annan anteeksi. Vois kaikki olla kuin sinä. This is my Kirputori installation, a collage of Finnish design and everyday objects. For example, this butter knife here. Design and practical at the same time. Kuusitoista vuotta, kun sun luotais lähdin pois. Niin julmasti mua loukkasit, en voinut jäädä, vaikka tahdoinkin. Jos vielä kaipaa, annan anteeksi, vois kaikki olla kuin silloinkin. Jos vielä kaipaan, tulen takaisin, lennän luoksesi.